No niin, tervepä terve YouTube ja täällä SafeLay50. Ja olen siis J ja V Craftin admin ja elikkä Wormin kamu tai kaveri silleen. Ja nyt jatketaan vähän tätä J ja V Craftin puzzlea, missä minun piti auttaa Wormia, mutta sitten tää katkaisi yhteyttä ja en päässyt vähän aikaa enää takaisin tänne. Ui vittu, ei saa, ei. No niin joo. Ei hitto. Sinne. Fuck. Demet. God demet. No niin. Noin. Siitä elikkä vähän feilasin tuossa. Noin elikkä. Juu. Piti auttaa siis Wormia tässä tämän tekemisessä, mutta sitten piti lähteä syömään ynnä muuta. Lähdin skeittaamaan ulos, niin jäi vähän kesken. Mutta nyt voidaan jatkaa, elikkä nyt tää on tällainen tasainen. Joo, elikkä jatketaan tätä lisää. Sitten varmaan uudistan nämä seinätkin, että näistä tulee kaikista tätä timanttiblokkia. Nyt ei onneksi lagaa. No, minkä tekis seuraavassa? Sitä pitää miettiä. Väriputslen. Tai no. Mietitään. Tuo oli kyllä aika helppo tää minun mielestä. Tämä. No ei vittu. No joo. Elikkä ihan naista putsle. Sitten tästäkin voi hyppää, jos haluaa haastetta, että niin. Tai enemmän haastetta. On tossa vähän haastetta. Tehdään. Ja muuten. Sitten älkää kinutko adminiksi. Tai silleen, jos ette ole Wormin kavereita tai jonskun. Oi vittu. Tuo on niin ärsyttävä homma. Ja V-Craft, eli IP on tuotavassa. Eikö? No niin, hyvä. 024. Noin. Elikkä omistaja taitaa olla Jonsku. Niin, että Jonskun kavereita, jos olette, tai Wormin. No mä en oikein varmaan voi antaa nyt sitä adminia, mutta jos olette Jonskun tai Wormin kavereita, kameleita, mitä vittua toi oli? Joo, elikkä jos olette niiden kavereita, niin varmaan. No tästä nyt jäi vähän kesken, koska en tiedä mitä pitää tehdä seuraavaksi, mutta sit voidaan uudistaa nyt noi seinät. Oottakaas vähän, mä laitan pausselle tän siksi. No niin, täällä taas, ja nyt ollaan saatu tämä valmiiksi, joten hieno tällainen juttu, tai no vaikka itse sanonkin. Nyt tuli tässä tehtyä tällaiset seinät tähän vaan. Ei mikään hirveän iso juttu ollut, mutta no 5 minaa kesti ainakin tän huoneen ja ai vittu. Hei, tuossa on blokki, joten siitä voi päästä. Se on pakko rikkoa se blokki. Ja elikkä tälleen vain ja sitten otin tuosta blokin, että pääsee helpommin tolleen tosta hyppää. Ainakin täältä puolelta mä pääsin tällä. En mä tiedä pääseekö tosta. Kyllä pitäisi päästä tälle. Ei. En tiedä. Kokeillaan nopeasti. Ei siitä pääse. Huomattavasti. Ainakin mitä minä luulisin. Laitetaan sitten se takaisin. Kyllä luulisin, että pääsisin, mutta tosta voi sitten jatkaa aivan kuka tahansa, että se on sitten morjesta YouTube. Ai niin muuten. Ei vielä. Sitten tänne kyllä pitäisi laittaa torssia. Niin, että tällainen ovisysteemi tuli tehtyä. Tosta pääsee sitten jotenkin, jos pitää olla nopea. Näin, ja sitten täällä on vivut, ettei zombit riko ovia. Noin. Ja sitten tämä bugijuttu pitää korjata, elikkä
Tai jos vaihdetaan niitä, että tosta voisi. Tai jos vaihdetaankin tälleen, että tuossa on nappi ja tuolla. Joo, ihan hyvä idea. No vaihdetaan sitten silleen. Nappi. Noin. Siitä otetaan se pois. Se toimii. Tai sitten jos otetaan, jos se toimii. Tälleen. Toimikohan se? No joo, nyt lagittaa. Ei pääse, jos lagaa. Kyllä. Ja sitten, kyllä se toimii ihan hyvin tolleen, että sitten tehdään tällä. Ei vittu. No voihan sen tehdä aina tälleen, että okei. Mä inhoan lagittamista. Tai no, aivan sama ei nyt tehdä sillä. Se olisi ollut sellainen jännä idea, että laitetaan laavaa tohon. Tai voihan sen laittaa tähän. Näin. Tohon lasi. No ihan jees idea. Voidaan silleen tehdä vaikka. Nappi pois. Laava, voi hitto. Nyt menee kyllä hermot tähän hommaan välillä, mutta ihan kiva saada silti, vaikka menee hermot tähän hommaan, niin saada tämä valmiiksi tämä paikka, että noin, siinä on sitten valaistusta joksiku kohta. Kyllä me laitetaan tosta. Ei vitsi. Ei vittu. Nyt alkaa ärsyttää tämä tekeminen, mutta ärsyttävä on ärsyttävä, sillä ei voi mitään. Jos haluaa, että saa jonkun, niin se saattaa olla välillä vähän ärsyttäväkin. Noin. Eiköhän laitetaan vielä torchia tonne. Ettei sitten tule surulliseksi, kun ei osaa käyttää torchia. Noin. Sitten tänne ei spawnia ainakaan hirveästi monsteri. Laitetaan vielä. Ei tota tarvi. Ei auta yhtään. Ei auta yhtään. Ei muutas. Mennään tuonne ulkopuolelle laittamaan noin. Ihan hieno systeemi tuli ajateltu tehdä tossa kyllä. Toi. Ei hitsi. Tää nyt oikein toimii multa. Nyt. Ei. Jospa sitten. Noin. Nyt se toimii. No niin, eikä. Tälleen laitetaan. Tälleen vain. Ja. Hei, mitä tämä? What the hell is this? Tonne. Piti laittaa. Sekaan kohtaa se on se. Kyllä se on aika. No joo. Tää on nyt valmis. Se on morjens.